Teatterimainokset liitelivät yli vuorten ja laaksojen. Luonto! Katsokaa! Mainoksia lennähti veteenkin. Mitä halvattua? Lappusessa on jotain kirjoitusta. Se on käsiohjelma. Muumiteatteri esittää Muumipapan kirjoittaman näytelmän. Muumipapan? Kadonneet lapset. Pääosissa Muumipappa, Muumimamma, Nipsu ja vierailevana tähtenä Emma. Niin, Emma. Hän on minun rakas tätini. Ja pääsymaksuksi käy mikä tahansa syötäväksi kelpaava. He esittävät näytelmän. Sinä teatterissako? Olen käynyt teatterissa viimeksi pikkupoikana. Se näytelmä kertoi jostain prinsessasta, joka nukkui ruusupensaikossa. Minun on päästävä teatteriin. Mutta kukas vartioi sillä aikaa näitä lainrikkonia? Minulla on hyvä ehdotus, jota voisit harkita. Ota meidät mukaan teatteriin. Mainio ajatus. Minä lupaan ja vannon, että me emme yritä karata. Hei! Ette pääse vankilasta ennen kuin olette kirjoittaneet 5000 kertaa. On kielletty. Se on rangaistus kolttosistanne puistossa. Se tarkoittaa sitä, että et näe näytelmää. En vii siitä, vaikka se on prinsessasta. Ei, minä menen. Meidän kanssammeko? Ei, te pysytte täällä. Siinä tapauksessa sinäkin pysyt. Menen teatteriin. Ei kuulosta hyvältä. Tämä kohtaus on kirjoitettava uudestaan. Muumipappa, minä haluan esittää muutakin kuin leijonan takapäätä. Onhan sinulla myös toinen rooli. Näyttelin parkuvaa vauvaa. Sinähän et halunnut vuorosanoja. Emma, ole kiltti ja lakaise myöhemmin. Eikö näytelmä ole valmis? Pitää aloittaa harjoitukset tai ensi ilta menee penkin alle. Näytelmä valmistuu tuota pikaa. Olen puoli välissä. En saa sitä millään ajoissa valmiiksi. Sama se minulle on. Esirippu aukeaa joka tapauksessa. Kirjoita Emmalle mahdollisimman paljon vuorosanoja. Hän halajaa päästä näyttämölle. Hyvä on. Mamma, voisitko jättää minut nyt yksin? Lähestyn näytelmän huippukohtaa. Minulla on omat epäilykseni näytelmän suhteen. Pistä ne korvantaa, kun esitys on ohi. Näytelmässä kuvataan, miten pari lasta eksyy vanhemmistaan. Tarvitaanko siinä välttämättä leijonan takapäätä? Mamma, pidän Nipsu poissa silmistäni. Nipsu, lähdetään harjoittelemaan roolejamme. Näytelmästä tulee hyvä, jos pappa jättää leijonan takapään pois. On siinä muutakin kuin takapää. Leijonan pääpuoli on myös mukana. Leijona on ehdottoman välttämätön Muumipapan kirjoittamassa näytelmässä. Kokonainen leijona! Tässä on sellin avain. Pidä vankeja silmällä, kunnes palaan. Ymmärsitkö? Joo, purevatko he? Selvä se, jos päästät heidät pakoon. Varo. Poliisisetä, kuka hän on? Minun serkkuni. Hän tekee ihan mitä käsken. No nyt minä lähden teatteriin. Totelkaa serkkuani. Hei kuule, sinä neulot kauniisti. Kiitos. Ensi kertaa joku kehuu neulomustani. Mitä sinä neulot? En tiedä vielä, mitä tästä tulee. Se on tietysti hassua, mutta minulle tulee turvallinen olo, kun saan kuunnella puikkojen helinää. Ainoa vaikeus on siinä, että minä vain neulon ja ennen kuin olen päättänyt, mitä neulomuksestani tulee, olen jo kauhean pitkällä. Etkö sinä voisi neulaa vaikkapa tossuja? Tossuja? Niin, kun tuo väri on niin herttainen tossuihin. Yllättävä ehdotus. Jos minä neulon teille kaikille tossut, panetteko te ne jalkaanne? Totta kai! Minä tahdon tossut.
Täällä on niin kylmä, että minä kuolen pian. Onko nyt niin kylmä? On. Minä pystyn hädin tuskin puhumaan tärinältä. Voi taivas, mitä minä nyt teen? Ehkäpä tee viinimarja mehun kerauttaa paremmin kuin tossut. Ennen kuin on liian myöhäistä. Serkkuni ei kyllä varmaan pidä tästä, mutta... Mutta mitä? Kutsuisin teidät mielelläni lämmittelemään kotiini. Sopii! Myös pikku Piltti, älä itke pikku Muru. Mamma, mamma, enemmän tunnetta. Likistä Nipsu rintaasi vasten. Tämä vauva painaa kamalasti. Kuinka minä näyttelen? Erinomaisesti. Minulla ei ole kerrassaan mitään korjattavaa. Olisin voinut esittää puheliaamman roolin. Hauskaa, että ne onnistuivat tällä kertaa hyvin. Nyt saatte maistaa parhaita pikkuleipiäni. Aikaisemmatkin maistuivat mainioilta. Minun vatsani on täysi. Niin minunkin. Sinä olet jauhopeukalo. Otatteko lisää teetä? Minulla on paljon viinimarjamehua. Ei, kiitos. Meillä on vatsat pinkeinä. Ei mahdu enää mitään. Valitettavasti. Ikävää. Joko me lähdemme? Kyllä kai. Minulle tuottaa surua, että joudun telkeämään teidät taas vankilaan. Minusta on kurja ilmoittaa, mutta me emme aio palata vankilaan. Ai, miksette? Me lähdemme teatteriin katsomaan Muumimammaa ja Muumipappaa. Ja minun on ihan välttämättä tavattava vanha tätini. Ai, serkkuni kimpaantuu taatusti. Me emme ole tehneet mitään lain vastaista. Ettekö? Emme tosiaankaan. Miksi me olisimme nyhtäneet puistosta kieltotaulut? Me vain poltimme juhannuskokossa veden tuomaa hylkytavaraa. Mutta kun kerroimme asiasta serkullesi, hän pidätti meidät. Miksi ette sanoneet sitä aikaisemmin? Ah? Ei teidän tarvitse mennä vankilaan, jos ette ole rikkoneet lakia. Ah, voimmeko nyt lähteä teatteriin? Ilman muuta lähtekää heti. Serkkuni pettyy, mutta sille ei mahda mitään. Hei, odottakaa. Minä tulen mukaan ja kerron serkulleni, ette te ole syyllistyneet mihinkään rikkomuksiin. Hyvä on. Anna tulla, Muumipappa. Seis. Noin. Seuraava kohtaus. Mamma, mitä olet löytänyt? Kehdon. Tahtoisin ottaa sen näytelmään. Sopiiko, pappa? Muumipappa! Muumipappa! Olen juuri lukenut käsikirjoituksen. Kuka esittää nämä roolit, kun Muumipeikko ja Niiskuneiti puuttuvat? En tiedä. Meillä ei ole enempää lapsia. Eikä Nipsu ole sopiva. Olet pähkähullu. Esitykseen on enää muutama tunti. Ellet saa ketään näyttelemään lapsia, kuinka perhe voi yhdistyä? Asiaa ei voi auttaa. Meillä on niin vähän henkilökuntaa. Toivottavasti kaikki kriitikot ovat hukkuneet. Pitäkää kiinni. Nyt mentiin. Kukas nyt? Hetken voitte vielä meluta, mutta teatterissa pitää olla hiljaa. Muistakaa nyt. Oletteko valmiina? Aloitetaan!
Hyvät naiset ja herrat, kiitos, että olette uhranneet kallista aikaanne ja tulleet katsomaan esitystämme. Tämän iltaisen näytelmän nimi on Kadonneet lapset. Näytelmää ei ole ennen esitetty missään. Mikä hökötys se on? Kehto, se on sinua varten. Ei! Toivottavasti nautitte esityksestämme loppuun asti. Aloitetaan jo! Vauhtia, vauhtia! Kiitos! Hys, hys, pikkupiltti. Ei saa itkeä. Hys, hys. Muumipeikko, niskuneiti, rakkaat lapseni. Siitä on jo kauan, kuin katositte kuin tinaa tukkaan. Hän on unohtanut minut! Sydämeni on vajonnut synkän valtameren pohjamutiin. Oi, kultaseni, älä päästä surua valloittamaan mieltäsi. Lapset, tulkaa takaisin kotiin. Pelastakaa sydämeni murheen alosta. Kuulette, miten tämä suloinen pienokainen kaipaa teitä. Hän vain parkuu. Kovemmalla äänellä. Minulla on paha olo. Mikä sinua vaivaa? Älä kiikuta. Minua oksettaa. Oi, oletko sinä tullut merisairaaksi? Oi, kultaseni. Lähdetään etsimään lapsia. Entäs meidän vauvamme? Voimme pyytää jonkun lapsen vahdiksi. Emme viivy kauan. Kuinka kauan suurin piirtein? Kuukauden, vuoden, kunnes onnetar jälleen suostuu hymyilemään meille. Voi herra Jeesus. Nipsu tyminäksi. Juu, mutta... Älä kuuni. Toinen näytös alkaa. Apua! Olen juuttunut kehtoon! Milloin prinsessa esiintyy? Onko meillä vielä pitkä matka? On. Kiireeni muumi Peikko. Yritän. On kielletty. Mitä sinä kirjoitat? Serkkuni on jääräpää. Kirjoitan kaiken varalta 5000 kertaa. On kielletty. Lähdimme kotoa jo 2 viikkoa sitten. Kammottavan kylmää. Kuinka lapsiresut pärjäävät tässä säässä? Ah! Oi kultaseni, mitä sinulle tapahtui? Nilkka nyrjähti. Voi! Oi koske! Olemme pulassa. Vuorilla sudet ulvovat. Minä kiskaisen. Ei se onnistu. Miten sinulle näin kävi? Muumimamma halasi minut lyttyyn, auta! Autahan minä juuri yritän, lapsiparka. Leijona ei voi astella näyttämölle ilman peräänsä. Ilta on jo pitkällä. Ehdotan, että jäämme tähän yöksi. Uskallammeko? Tunnen luissani, että huomenna tapahtuu jotakin kamalaa. Minä haistan hirveiden petojen vaaniskelevan viatonta vertamme. Oho, minä kuulen nälkäisten petojen ulvovan jossain. Oi, kuulen nälkäisten petojen ulvovan. Minä kuulen leijonan ulvovan. Oi. Voi nipsu. Pappa, minne menet? Ai sinä! Minun täytyy mennä sanomaan sille hemmetin leijonalle, että astuu näyttämölle. Älä ole huolissasi. Tulen heti takaisin. Sanoiko hän oikeat vuorosanat? Hei, aiotteko pilata näytelmäni? Minä kyllä huolehdin osuudestani. Mamma on kiipelissä näyttämöllä. Karju, leijona! Leijona karjui taas. Missä minun mieheni viipyy? Kumpikin näyttämölle äkkiä. Minä en kykene. Minulta tulee oksennus. Muumi
pappa, mitä sinä aiot? Sä menet lavalle kehto selässä. Ei, yleisö nauraa. Älä tee minua naurunalaiseksi. Kukaan ei tunne sinua. Apua, apua, leijona. Aiotko sinä syödä minut? Himputti, älkää naurako. Rauha! Ai, koko leijona syödä muumimamman? Apua, mitä minun pitää tehdä? Mitähän sillä on mielessä? Juokse karkuun, juokse näyttämön poikki. Meidänhän piti paeta yhdessä. Tilanne on muuttunut. Minä pelastan sinut sopivalla hetkellä. Apua! Apua, apua! Emma, hiljennä tahtia, minä taidan kuolla. Apua, auttakaa minua. Pappa, pidä kiirettä. Mamma! Minä tulen apuun! Oho, nipsu! Hauskaa, että olet hengissä. Olitko sinä huolissasi minusta? Tietysti olin. Enhän minä sinua ole voinut unohtaa. Äiti! Hei, äiti! Sehän on. Minä täällä, Muumipeikko. Ja minä, Niiskuneiti. Isä, äiti! Muumipeikko ja Niiskuneiti, tulkaa lähemmäs, että näen kasvonne. Me tulimme takaisin. Minulla on ollut ikävä. Hienoa, että löysitte meidät. Oh, Viljaana! Oi, Emma-täti. Oh, näytät kasvaneen. Voi, kyllä oli harmillista, etten ehtinyt nähdä esitystänne ollenkaan. Se oli totisesti hieno näytelmä. Nuuska Muikkunen, olen ikävöinyt sinua. Niin minäkin sinua. Nuo rikolliset ovat karanneet vankilasta. Ottakaa heidät kiinni! Ei, minä päästin vangit sellistä, koska he ovat syyttömiä. He eivät repineet kieltotauluja. Totta, minä revin puistosta kaikki kieltotaulut. Ja minä olin mukana! Siinä tapauksessa minä pidätän teidät! Ei! Keitä nuo lapset ovat? Voi ole hyvä. On kielletty. 5000 kertaa on kielletty. Onko siinä varmasti 5000 kertaa? Vannon kautta kiven ja kannon. 1, 2, 3, 4. Nyt kun koko perhe on jälleen koossa, minä kaipaan Muumilaaksoon. Nuuska Muikkunen, mitäs näille lapsille tehdään? Jaa, kuulisin kernaasti mielipiteitä. Minä voin huolehtia heistä. Sinäkö? Nyt kun minulla on näyttämökokemusta, voisin valmentaa uusia näyttelijöitä teatteria varten. Hyvä ajatus. Olenko minä liian vanha? Luonne rooleihin ehkä. Kaikki on hyvin. No, lähdemmekö kotia kohti hiljaksiin? Minäkin tulen kotiin. Älkää unohtako minua. Pitäkääpäs pienempää suuta. Laskupääni meni sekaisin. Isä, meidän täytyy kiittää katsojia. He istuvat yhä paikoillaan. Aivan oikein. Hyvät naiset ja herrat, tähän päättyy Muumipapan kirjoittama näytelmä Kadonneet lapset. Kiitos, että olette viihtyneet seurassamme loppuun saakka. Kaikki alkoi vedenalaisen tulivuoren purkauksesta. Onhan purkaus jo ohi. Kuule, mamma, mitä sanoisit, jos kirjoittaisin lisää näytelmiä? Kirjoita vain. Sinulla on lahjoja myös näytelmäkirjailijaksi. Ihanko totta? Aloitan uuden näytelmän heti, kun olemme päässeet Muumilaaksoon.
Talo näyttää entiseltään, mutta sisällä on kai aikamoinen sotku. Täytyy tehdä suursiivous. Olet oikeassa. Autattehan te minua. Joo. Koko loppuviikon kaikki yrittivät muistella, missä mikin matto tai huonekalu oli sijainnut. Hei muumit, kun hämärä hiipuu jo tähtien yöksi. Hei muumit, karkeloi kansa ja kunnailla soi. Muumeilta elämää oppia voi. Hei muumit, hei muumit, hei muumit. Lukita yöksi, hei muumit, kun hämärä hiipuu jo tähtien yöksi. Hei muumit, karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi. Hei muumit, hei muumit, hei muumit.